Jensta. Nythän sitä ollaan menossa residentinvaalin toiselle kierrokselle äänestämällä. Eli vähän matkaltakin jo ottaa. On tätä lunta täällä valtavasti. 20 senttiä, 25 senttiä tuli viikonloppuna lissi. Tiedä autoikkunasta näkyykö se mitenkään, mutta on täällä valtavat penkat täällä. Se pitäisi tosiaan se iäni käydä antamassa uudelleen. No se minun ensimmäisen kierroksen ehokashan putous tietenkin, että nyt on valittavana sitten kahdesta. En tiedä onko niistä kumpikaan nyt minun mieleen oikein, mutta toisen minä nyt niistä on valinnut ja se on minun mielipide. Olihan siinä vaikka minkälaista äänien kalastelua varmaan kummallakin, mutta ei osso sanoa, että mikä niistä on sitten. Mikä toteuttuu? Vai toteutuuko mikään? Joka tapauksessa niistä jommasta kummastahan se tulloo nyt residentti 6 vuodeksi. Se on aivan varma juttu. Haavisto tai Stubbi. Mutta en minä tyhjää äänestä kuitenkaan. Kyllä minä jomman kumman numeron pistän siihen. Tai tiedän kummanko numeron pistän, jos se on selvä. Se on selvä tuohon kirjastolle mene. Ja se on muuten ennakkoäänestyksen viimeinen päivä tänne. Mutta katsotaan. En, se aika näyttää, mitä tuleva residentti saa aikaan. Entinen on ollut minusta kyllä hyvää, että 12 vuotta on hyvä residentti meillä. Että se on tämmöistä tämä politiikka. Politiikka, joo. Eikä tuota. Niin, eikä se aina ole kaikkien mieleen joka tapauksessa. Siinä se olisi meidän äänestyspaikka. Kirjasto. Näin siellä kuitenkaan kuvo. Näkään sen äänestämässä, mutta palataanpas kohta vielä. Minäkään sen jääneni nyt antamassani. Pakkanen ruppee kirimään. Minus 17 on nyt Varpasjärvellä pakkanen. Aamulla voi olla yli 20 pitkän matka. Mutta joo, minä lähden nyt tekemään se kansallisuus, kun se velvollisuus vai saapi käydä. Antamassa iänä nyt ainakin. Onko se sitten hyvästä vai huonosta, mutta tien kuitenkin. Niin katsotaanpas kohta. Joo. Nythän se on ääni on käätetty, eli äänioikeus. Mitenkä se sanoo se vaalivirkkailija? Että on sulla äänioikeus vielä. Ja oli. Joo. Moni oli siellä vaan sanonut, tuolla sanoo ne virkkailijat, että on jättänyt äänestämättä, että ensimmäisellä kierroksella on ollut paljon vilikkaampaa, että kun ei ole kumpikaan kulma mieleen, niin on jättänyt äänestämättä. Minä nyt en jättänä kuitenkaan äänestämättä. Vaikka ei ehkä minunkaan ihan mieli tietty ollut se, ketä äänestin, mutta aika näyttää. Aika näyttää.
tosiaan se pitää ruveta pakkasta pitelemään, jos tuossa vaikka illalla vähän pellailis warming simulaattoria. Alkaa tuo pakkanen lähellä 20 nousta sitten. Mutta ei kai siinä. Minä lähden hipsimään kotiin päin ja palaan tähän uusilla videoilla taas. Ja minun puolesta alkanutta viikkoa. Ja tosiaan palauttaa uusilla videoilla. Ja kiitoksia paljon uusia tiloja, joita on taas tullut. Niin kiitoksia vaan teille. Ja kaikille muillekin, ketkä aina katsoo näitä minun videoita. Pitää aina yleisöä kiittää väliin. Niin palauttaan tosiaan astiaan ja minun puolestani.